Mene nyt vähän enemmän sinne vettä. No niin, mene. Aika vähän tulee kerralla. Yhtä lailla kun tiskattiin, niin kyllähän me myös syötiin. Ja kun vappu oli tulossa, niin kyllähän silloin syödään ja myöskin juodaan. Kilju. Mut kivat vaput meille kyllä tulee. Riippumatta, että tuleeko se tosta vai jostain muusta. Hei, mitäs vappuruokia muuten on? Eikö se ole ne pikkunakit? Tippaleipiä haluttiin, mutta kuuma öljy ei sovi tähän keinuvaan veneeseen. Koska aamiainen oli kunnollinen, sillä pärjäsi hyvin ja muut ateriat syötiin tällaisista pienistä kulhoista ja ihme kyllä, tuollainen annos riitti ihan hyvin. Kyllähän se merisairaus pysyi loitalla, kunhan söi hyvin ja monella oli laastari vielä apuna. Tosin todettiin, että me vähän iäkkäämmät meitä ei tuo merisairaus oikein huolettanut, mutta siihen totesi meidän nuori lääkäri, että no te vanhat kalkkikset tiedätte, että sisäkorvahan kyllä kalkkiintuu iän myötä. Eli kiitos nyt paljon siitäkin. Ja mikä menee sisään, on myös tultava ulos. Mikä on epähygienisin paikka vedessä, missä ei päätettynä vettä? Se, me painetaan sitä vessan nappulaa, koska silloin moni ei ole vielä pessyt käsiä. Vessaskäynti on aika haasteellista. Tosi purjehtija näki heti, etten ole sillä oikein tosi toimissa, koska on pelastusliivit päällä. Mutta kakkaaminen, se on laji, mitä pitää harjoitella, kun tuossa on toinen käsi on kiinni käden sijassa ja toinen sitten jossain vaiheessa paperissa. Mä muuten laittoi ihan sikana tähän tiskiainetta, että älä rasvat lähtee pois. Niin kuin jollain... On ollut vähän rasvasia osa noista asioista. Niin kuin jollain lämmintä vettä. Niin kuin jollain lämmintä vettä, niin se ei... Niin nyt mulla on ihan sikana aineita lähtee. Onneksi emme käyttäneet peltipurjeita kovinkaan paljon. Tarkoittaa sitä, että olisimme edenneet moottorilla, vaan purjehdimme ihan oikeasti. Näitä purjeita piti säätää ja monelle se on haasteellista, mutta kokenut kipparimme, hän tietää, hän työnsi päänsä sieltä kajuutasta, katseli vähän ympäriinsä ja antoi sitten ohjeita, että säädetään nyt näin ja näin. Ja vauhtia tuli lisää ainakin puoli solmua. No niin, tässä säädetään se purje ja nyt ne on siinä koko matkan ajan. No ei, vitsi, minä vaan skojasin. Ei nyt, siinä on se, kun näkee, että se purje, se fladrata, se vepettää tuossa ja liikkuu, niin se pitää saada pois. Ja se sitten pitää siinä on se snörppi. Se tarkoittaa rypistää. Se on se ruotsin kieli. Ja sitten se tehdään niin, että siinä on se nainen menee miehen päälle ja sitten vaan vetee tuosta ja sitten se vepettäminen se vaan sitten loppuu ja sitten se purje on kunnossa. Äskeinen oli tietysti Roland Rolle Stormfock. Hän on suomenruotsalainen vanha kokenut purjehtija ja hänet on silloin tällöin pyydetty selostajaksi ja asiantuntijaksi tänne videoihin. Illalla kukaan ei osannut arvata, mitä yllättävää ja harvinaista tulisimme vielä näkemään tuona yönä. Taivaalla näkyi outo valoilmiö
ja se oli lähtöisin Elon Muskin Falcon 9 kantoraketista, joka lähetti 26 satelliittia kiertoradalle. Pimeässä ohjaaminen vaatii sekä plotterin että magneettisen perinteisen kompassin. Plotterilla katsottiin aina tuulikulmaa ja reittisuuntaa, mihin suunnilleen ollaan menossa, mutta koska siinä kompassissa on viivettä, sitä ei pystytty käyttämään, mutta samalla kun tiedettiin, että suunta oli oikea plotterin mukaan, katsottiin magneettisesta kompassista tai ajokompassista sen suunnan ja ohjattiin aina sen mukaan, vaikka kompassissa oli kuitenkin poikkeama. Ei kyllä kiinnostanut oleskelu kannen alla tänäänkään, mutta jostain syystä minut usutettiin sinne hetkeksi ja pyydettiin hetken päästä takaisin. No niin, eli me ajateltiin tässä että sä oot kumminkin meidän kalamestari ja nyt on ollut vähän huonoa kalaonne, että on mennyt enemmän miehiä kuin kalaa. ja että kyllä nyt joku onnistuminen pitäisi saada ja sullahan sä oot perustanut oman firman nimeltä Peterin Kala ja Katiska. Niin mä ajattelin, että kyllähän firmaan pitää vaatteet kautta joku lakki olla ja tässä sit mun päähänpistoksena niin tehtiin ruokkia tämmönen kalastushattu. Niin jos tällä ei tuu kalaa, niin ei tuu millään. Siis. Kyllä nyt lähtee. Pelkkää kalaa tästä lähtee. Nyt jumalauta tulee. Vähän haluaisin väittää, että tuo hattu, sillä oli vaikutusta kalaonneen, mutta päinvastaisesti. Kalaa sai odottaa yli 2 viikkoa, mutta tulihan se lopulta. Perämiehen kärsivällisyys tosin uupui ja eräänä yönä hän vahtivuoroineen viettivät aikaa sillä keksimällä kaikenlaisia nimiä. Ajatus oli siinä, että mitä suurempi konserni, mitä enemmän yrityksiä, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä saisin sitä kalaa, mutta eipä nyt tälläkään ollut minkäänlaista positiivista vaikutusta lopputulokseen. Kun ne pääsee nyt sen monella köyhällä maalla semmoiseen. Niin, kasvuun. Niin, ne pääsee kiinni siihen, että ei vittu mulla on mikro ja mulla on auto, että mulla on toisia autoja ja kaikki. Kalasaalis jäi todellakin vähän vaisuksi, mutta sama ei voi sanoa keskustelun aiheista. Ja niitähän oli koulutuksesta, kasvatuksesta, parisuhteesta, lapsista, vanhemmista, elämänvalinnoista, ajoneuvosta, maailmankaikkeudesta, remontoinnista, euroviisuista, matkustamisesta, kiertotaloudesta, työllistymisestä, politiikasta ja vaikka mistä. Joo. Laita, et sanonut vaan. Mikä se oli? Miten sä olit sanomassa? Peterin puolison pettämispoliklinikka. Joo, tähän varmaan tulee piip. Puolison pettämispuisto. Jokainen suuri eräloma puisto. Ja juttua piisasi koko loppumatkan, eikä nauru päättynyt, vaikka päästiin määränpäähän Ponta Delegadaan.